ensimmäisessä katselmuksessa Sodankylässä, niin mä rotuotto hyvin tarkkaan niitä mettästysominaisuuksia. Siinä käytiin läpi ihan, että mille haukkuu ja mitenkä haukkuu ja kiertääkö vastapuolelle puuta ja pelkääkö jotain tai mitään. Että ei tämä peikko kyllä muuta pelkää kuin sujeen hajua, ja sitten jos ilmassa on kotka, niin silloin se tulee jalkoihin ja saattaa olla pitkään, kun karhua ei peljennyt. Ei. Pohjan pystykorva on varhainen suomalaisen ihmisen koira. Suomalaisen eränkävijän kumppanina Pohjan pystykorva on jalostunut kaiken riistan koiraksi ja sopeutunut hyvin pohjoisen luonnon ankariin oloihin. Pohjoisen havumetsävyöhykkeen asukkailla on historian hämärästä saakka ollut seuralaisenaan pienikokoinen pystykorvainen koira, jota on käytetty pienriistan metsästykseen. Pohjoisessa Suomessa tämä koira säilyi kansan vaalimana metsäkanalintujen ja turkiseläinten haukkujana aivan viime päiviin asti. Ruotsin puolelle se levisi suomalaisasutuksen myötä. Ensimmäisen kerran tämä pieni valkeankirjava pystykorva rekisteröitiin Ruotsissa vuonna 1910 nimellä Norrbottenin haukkuva lintukoira, mutta se poistettiin siellä rekisteristä vuonna 1948 jalostustyön epäonnistuttua. 60-luvulla Ruotsissa ryhdyttiin uuteen yritykseen rodun rekisteröimiseksi. Oltiin valmiita vahvistamaan omaa kantaa myös Suomen syrjäseudulta saatavilla koirilla. Näin moni hyvä koira joutui Pohjanlahden taakse Ruotsiin. Siinä vaiheessa muutamat valveutuneet koiraharrastajat havahtuivat meilläkin huomaamaan tämän uskollisen kotivahdin ja eräkumppanin arvon. Mallikelpoisia koiria tiedettiin edelleen olevan Pohjois-Suomessa, varsinkin Koillismaan suunnalla. Haukiputaalainen Erkki Pihlaja hankki Taivalkoskelta useita hyviä koiria. Mutta se, että minkälainen oli tosiaan se valinta silloin, kun te talosta taloon kiertelitte ja haiskelitte näitä koiria, niin minkälaisia asioita kiinnitettiin huomiota? Kyllä kai ne pikkusen matkittiin niin kuin ruottalaisia, sitä Norrbottenissa pystykorvaa, vähän samalla perusteella. Siellä oli Louvuskylässä, Taivalkoskella, sieltähän minä niitä toin. Siellä oli joka talossa. Vuonna 1973 Suomen Kennelliitto Erkki Pihlajan ja sodankyläläisen Matti Kuivilan aloitteesta päätti rekisteröidä rodun myös Suomessa. Meillä tämä kotoperäinen pystykorva sai osuvasti nimekseen Pohjan pystykorva. Uusi piskuinen pystykorvarotu sai arvovaltaisen tukijan. Kennelliiton silloinen puheenjohtaja, kenraali Olli Korhonen, totesi siitä lehtikirjoituksessaan seuraavasti. Siinä on aineesta tulla tyydyttäväksi metsästyskoiraksi, mutta luonteensa ja kokonsa puolesta viehättäväksi seurakoiraksi. On ilolla todettava, että meilläkin on mahdollisuutta luoda jotain omaperäistä myös kartano- ja seurakoira rintamalla. 4. vuosisata järjestäytyneen jalostustyön piirissä on osoittanut Pohjan pystykorvan näiden odotusten mittaiseksi monipuoliseksi koiraksi. Vaatimattoman alun jälkeen pohjanpystykorvien ulkomuoto on yhtenäistynyt ja koiranäyttelyiden pohjanpystykorvakehissä nähdään kauniita koiria ja tiukkoja kilpailuja. Monelle perheelle näyttelyt ovat yhteinen harrastus, johon lemmikin kanssa voidaan lähteä ympäri vuoden. Ja tässä on Pohjan pystykorva. Ja se on rotu, jota on jatkuvasti koottu ja jopa otettu vielä lisää rotuun. Ja se on toisena versiona Ruotsin puolella Norrbottenin pystykorvana. Ja ne on samasta alkukannasta lähteneet koirat. Ja siitä se on hyvä, että on tullut toinenkin puuhun lintua haukkuva koira. Ja toinenhan se on pystykorva, toinen on tää Pohjan pystykorva. Ja tän kokoamisvaiheessa tietysti rotu aika epäyhtenäinen, mutta nyt se on suhteellisen yhtenäinen. Ja sen suurena puutteena on sen koko. Se vaaditaan olla määrätyn kokoinen ja se on vaarassa nousta sen koko liian suureksi. Toinen myös on tämän puutteena, että sen karvapeite tulee liian tuuheaksi, liian Suomen pystykorvamaiseksi. Tästä ei saa tulla tällainen valkokeltainen Suomen pystykorva, vaan se pitää olla omat tunnusmerkit tällä koiralla. Silloin se vain säilyttää omat rotupiirteensä. Ja tässä on nuorten luokan uros, jonka koko on hyvä. Se ei antanut itseään mitata, se on niin ylivilkas.
ja se on vielä kovasti pentumainen esiintymiseltään, mutta se vaikuttaa hyväkokoiselta. Se on hyvin sopusuhtainen ja se on kokoonsa nähden erittäin vankkaluustoinen. Tässä rodussa on paljon koiria, jotka ovat aivan liian kokoonsa nähden liian hentoluustoisia. Se on erittäin kaunis pää. Sen kuonon ja kallon suunta on samasuuntainen ja ihan päässä näkyvissä tällaista uroksen leveyttä. Sillä on kauniit korvat, sillä on hyvä, se on hienosti etukorkea ja se on hyvin hyvä rakenteinen koira. Sillä on tähän rotuun sopiva häntä. Sillä on riittävän lyhyt karvapeite, kun se verrataan Suomen pystykorvaan. Ja se ei ole tällaista töyhtömäisyyttä sen hännässä. Ja se esiintyy hyvin näin nuoreksi koiraksi. Ja se saa tässä luokassa ykkösen ja SA:n. Huolimatta sen pentumaisuudesta, mutta se on erittäin hyvä koira ja edustaa todella hyvin tätä rotua. Sen turkki saisi olla vähän kiiltävemmin. No niin. Pohjan pystykorva on osoittautunut monikäyttöiseksi koiraksi. Pienestä koostaan huolimatta se kunnostautuu jopa syksyisessä hirvijahdissa. Pohjan pystykorva on hirven pysäyttäjänä harvoin liian sitkeä. Se sopii hirvityöskentelyyn erityisesti metsästettäessä pienillä alueilla. Pohjan pystykorva pitää riittävästi yhteyttä isäntäänsä ja on helposti ohjattavissa jahdin kuluessa. Lempeän ja seurallisen luonteensa ansiosta pohjan pystykorva on koulutettavissa myös tottelevaiseksi seurakoiraksi. Siitä voi saada innokkaan kumppanin tottelevaisuuskoulutukseen ja jopa agilitiinkin. Koulutus antaa perheen lemmikille tarpeellisia virikkeitä ja lujittaa sen kiintymyssuhdetta omistajaansa. Kotikoirana pohjan pystykorva sopeutuu asustamaan sekä sisällä että ulkona omassa kopissaan. Perinteisenä pihavahtina se ilmoittaa äänellään kyllä ympäristön poikkeavista tapahtumista, mutta ei tavallisesti hauku aiheettomasti. Pohjan pystykorva sopeutuu hyvin myös taajamaympäristöön ja on viime aikoina kasvattanut suosiotaan eteläisessä Suomessakin luonnossa liikkuvien ihmisten seuralaisena. Pienestä asti totutettuna pohjan pystykorva menee rohkeasti veteen. Kaiken riistan koirana se on tarpeen tullen innokas aloittamaan metsätyskauden jo elokuisella vesilintujahdilla. Pohjan pystykorva on koulutettavissa kelvolliseksi noutavaksi koiraksi. Pudonneen linnun etsinnässä se on tarkan vainunsa ansiosta verraton metsästäjän apu. Parhaat ominaisuutensa pohjan pystykorva näyttää päästessään mukaan lintujahtiin syksyiseen metsään. Siitä tulee tarkka ihmisen aistien jatke, joka pyrkii etsimään linnut ennen kuin ne säikkyen kaikkoavat liian kauas. Haukun kajahtaminen on pystykorvametsästäjälle aina sykähdyttävä hetki. Alkaa lähestyminen, joka vaatii malttia ja taitoa. Koiran haukun tulisi olla kuuluvaa ja tiheää, jotta se peittäisi metsästäjän aiheuttamat äänet. Hyvä koira ei saa toiminnallaan karkottaa lintua lentoon. Perimätiedon mukaan pohjan pystykorvalla olisi kyky valkeaa häntäänsä heiluttamalla kesyttää linnut pysymään haukussa. Usein lintu kuitenkin katkoaa. Hyvä koira käyttää monipuolisesti sekä haju-, näkö- että kuuloaistiaan ja seuraa lintua rivakasti pyrkien saamaan siitä uusinta haukun. Yhteisillä retkillä isäntä vähitellen oppii lukemaan koiran merkkikielestä, mitä tämä milloinkin on metsässä löytänyt. Koiran nouseminen puuta vasten vihjaa siitä, että rungolla on siitä kiivenneen oravan hajut. Ratkaisevassa vaiheessa kaiken viljan koiran vanhat turkisriistaveret saattavatkin pulpahtaa pintaan ja hyvä linnunmetsästystilanne kääntyä kiivaaksi oravahaukuksi. Pystykorvan metsästystaipumukset joutuvat testiin haukkukokeissa. Linnunhaukkukokeissa tuomari arvioi koiran hakua, löytökykyä, haukkutyöskentelyä sekä siivilleen karkaavien lintujen seuraamista. Hän arvostelee koiran työskentelyn retken tapahtumien perusteella. Näin saadaan koirakohtaista tietoa jalostusta varten.
Niin koiran ohjaajalle, alueen maastot tuntevalle oppaalle kuin tuomarillekin tuntien pituinen koeerä on usein jännittävä ja yllätyksellinen luontoretki. Haukkukokeet ovat mainio tilaisuus erähenkisten ihmisten tapaamisiin varsinaisen metsästyskauden ulkopuolellakin. Linnunhaukkukokeessa Pohjan pystykorva on usein ottamassa mittaa isoserkustaan Suomen pystykorvasta. Koetoiminta on osoittanut, että Pohjan pystykorva tarjoaa linnunhaukkujana kilpailijoilleen tasavertaisen vastuksen. Pohjan pystykorvien oma kilpailukausi huipentuu Suomen mestaruushaukkuihin myöhäissyksyllä päivien lyhetessä ja lumien jo usein ehtiessä maahan. Metsästäjä ja pystykorvainen koira metsissä samoilemassa ovat suomalaista metsästysperinnettä parhaimmillaan. Onneksi maassamme on vielä riittävän laajoja metsäalueita tämän vanhan tunnelmallisen metsästysmuodon jatkamiselle. Suotuisissa olosuhteissa metsästys saattaakin vielä päättyä tuloksellisesti. Siinä kysytään koiralta ja metsästäjältä kokemuksen tuomaa yhteistyötä. Maltti ja taito ovat tarpeen sekä ripaus onnea. Eri koirarotujen terveysvertailuissa Pohjan pystykorva on osoittautunut erityisen terveeksi koiraroduksi. Pohjana on sen pitkä kansanomaisen jalostuksen historia. Vielä 90-luvulla järjestettiin pystykorvajärjestön pitkäaikaisen puheenjohtajan Matti Joenpolven tuella laaja maatiaiskoirien kartoitus. Sen tuloksena rekisteröitiin ja hyväksyttiin rotuun erityisesti Koillismaalta ja Lapista useita Pohjan pystykorvan tunnusmerkit täyttäviä maatiaiskoiria. Järjestäytyneen kenneltyön tehtävä on Pohjan pystykorvan terveyden ja hyvinvoinnin vaaliminen edelleen. Terveystarkastuksissa pyritään varmistumaan siitä, että jalostuksessa mukana olevat yksilöt ovat terveitä ja vältytään koirien periytyviltä sairauksilta. Niin kokeneelle koiranomistajalle kuin tulevalle koiraharrastajallekin uuden pennun valinta pienten pystykorvan alkujen joukosta on aina vaikea tehtävä. Varttuvan pennun kasvattaminen on palkitseva harrastus, josta kehittyy parhaimmillaan omistajan ja kauniin valkeankirjavan koiran pitkäaikainen kiintymyssuhde. Pohjan pystykorva säilyttää eloisan pirteän olemuksensa, olipa se näyttelypaikan hälinässä tai vaativalla eräretkellä. Sen valkoisen-ruskeat värit sulautuvat yhtä hyvin talviseen lumimaisemaan kuin syksyisen ruskan kirjavoimaan metsään. Pohjan pystykorva on täyttänyt siihen kohdistetut odotukset alkuperältään suomalaisena monikäyttöisenä koirana. Pohjan pystykorva on monien mahdollisuuksien koira.